Mailat nousevat, hansikkaat lentävät, niin kuin näette, juhla on täydellinen. Jokerit on Suomen jääkiekkomestari kaudella 1991, 1992. Ja kyllä näiden loppuotteluiden perusteella voimme varmasti sanoa, että oikea joukkue juhlii mestaruutta. Kyllä näin on ilman muuta. Mikä oli se, joka ratkaisi pelin Jokereille tänään mielestäsi? Tuolla toisessa päässä, ja sehän aina tuo niin koko joukkueen puolustuspeliin semmoista linjakkuutta ja luotettavuutta. Ja toinen tietysti on selvä, että nämä oli hyvin hyvällä tahdolla tehtyjä maaleja. Niistä 3 ensimmäistä. Tämä 4. nyt oli sitten myöskin tahtomaali tavallaan, mutta... Ja maalien joukossa, kyllä se tuonne aikakirjoihin jää. Jokereiden voitto 4-0 tässä ottelussa ja otteluvoitoin 4-1 tässä ottelusarjassa. Ja nyt on erilaisia onnittelijoita niin paljon tuolla kentällä, että seremoniat eivät oikein pääse etenemään. Jokeri-katsomo on tuolla kentän päädyssä ja sen takia jokeripelaajat Teemu Selänteen ja joukkueen kapteeni Valtteri Immosen johdolla ryhmittyivät tuonne maalinsa tuntumaan. Ja tietysti myöskin onniteltiin siellä maalivahti Markus Ketteriä. Mestareiden kuvathan ruudussa näette, pelaajat ovat nyt ilman kypäriä. Ja näin heidät tuntee. Ensin siinä ovat maalivahdit Ketterer, Sulander, tämän jälkeen puolustajia Halosesta Taipolaan. Ja sitten haakkosjärjestyksessä kaikki hyökkääjäpelaajat, joille hetken kuluttua tuolla jäällä annetaan SM-mitalit. Valmentajat Major Fäikäs, joukkueenjohtaja Jarmo Koskinen, lääkäri Juha Koskinen, huoltaja Juha Paunio. Kaikille näille henkilöille annetaan Suomen mestaruusmitalit, kun samaan aikaan Jyp Hockey-tiimin joukkue on Kai Hietarinnan, Suomen jääkiekkoliiton puheenjohtajan ja valtiosihteeri Teemu Hiltusen, SM-liigan puheenjohtajan sekä SM-liigan toimitusjohtajan Urpo Helkovaaran myös näistä pudotuspeleistä, mutta totta kai me ymmärrämme sen, että pelaajat eivät juuri tällä hetkellä ajattele näitä asioita tuolla kentällä, mutta eikö Esko ole niin, että tuo hopeakin jonkin ajan kuluttua pelaajille maistuu? Joo, ilman muuta. Ja minustahan tämä niin kuin aikaisemminkin jo puhuttiin, niin tosi upean kaudenhan Jyppi pelasi kaikkinensa ja selvitti tiensä finaaliin ja ei varmaan sitten kovin kaukana ollut mestaruudestakaan. Jokerit todella oli parempi tässä koko playoff-sarjassa, että kun äsken pohdittiin sitä, että mikä heistä mestaria tekee, niin kyllähän se on selvää, että huippuluokan maalivahti, huippuluokan ratkaisijat, hyvät pelinjohtajat, Janetski, Wallsten, Järvelä ja puolustus, jota arvioitiin, että on heidän arkapaikkansa, niin se on taas sitten niin kuin Majorovin kapelimestarin kädenjälki näkyy siinä, että se toimii hyvin linjakkaasti, vaikka siellä alalinjoilla ei ole mitään supermiehiä. Ehkä sieltä nousee vielä Mika Strömbergin muodossa tämmöisiä nuoria Valtteri Immosen, jotka nousee ihan maajoukkuepaikoille asti. Ja näin Jokerileiri sitten odottaa Kanada-maljaa. Siinä Valtteri Immonen jo hieman kuin harjoitteli joukkueen kapteeni, nosteli siinä käsiään siihen malliin, että nyt voisi vaikka maljan jo minulle antaa ja sitten sitä lähdettäisiin ympäri kenttää tuossa kiidettämään. Vielä hetken aikaa kuitenkin jaetaan palkintoja tuolla täällä Jyväskylän hallissa, vaikka kotijoukkue ei voittanutkaan. Minusta tuntuu, että yksikään katsoja esimerkiksi ei ole lähtenyt täältä pois. Katsomokuvia. Ja kohta nuo liput varmasti jopa lentävät, kun nyt sitten siirrytään antamaan SM-mitaleita tuonne Jokeri-rivistölle. Kai Hietarinta ja Teemu Hiltunen, Urpo Helkovaaren ja Kirsi Leppämäen avustamina ovat siis näitä mitaleita jakamassa. Nyt tehtiin tässä sillä tavalla monesta vuodesta poiketen, että ei aluksi tuotu tuota maljaa kentälle. Ja näin päästään kohtuullisessa ajassa siinä Sami Wallsten näitä mitaleita jakamaan. Yleensä kun tuo Marko Halonen on myös mitaleita ottamassa, hän joka ässiä vastaan maalia tehdessään loukkaantui. Sitten Harri Salo ja niin eteenpäin. Niin usein on käynyt sillä tavalla, että pelaajat eivät ole rauhoittuneet lähes puoleen tuntiin ottamaan mitaleita vastaan, kun Kanada-malja on kiidetetty ympäri kenttää.
Joka tapauksessa sanallinen osuutemme tässä lähetyksessä alkaa päättyä. Me Eskon Okelaisen kanssa kiitämme teitä kaikkia seurasta. Sanomme Jyväskylän hallista ja jääkiekon pudotuspeleistä kaudella 91-92 näkemiin ja kuulemiin. Varmasti vielä tätä Jokerien voitojuhlintaa kuitenkin voitte tässä lähetyksessämme jonkin aikaa juhlia ja seurata, ja sen jälkeen voi olla aivan mukava katsella, jos siellä aikaa on lähetystoiminnalla, vaikkapa erilaista värikästä koostetta Suomessa pidetyistä maailmanmestaruuskilpailuista vuosi sitten. Nyt siis selostamosta näkemiin ja kuulemiin, ja onneksi olkoon Jokereille sekä Jyp Hockey-tiimille. Otakar Janetski syötti Teemu Selänteen vapaaksi ja tämä taituroi johtomaalin. Erän puolivälin jälkeen Sami Vaasteen riistää kiekon Jari Munkilta ja ohittaa vielä Siekkisenkin. Mestaruuden ratkaisutahdit on lyöty. Kolmannen erän alkajaisiksi tulee lopullinen sinetti. Leo Kudas joutuu jäänpinnasta toteamaan Selänteen karkumatkan, joka päättyy maaliin. Viimeiset 3,5 minuuttia Hannu Aravirta peluutti 6 kenttäpelaajaa. Näin Heikki Riihijärvi lyö tyhjää maaliin Jokereiden mestaruuden sinetiksi 4-0 voittomaalin. Otteluvoitot Jokereille 4-1, Jyp Hockey-tiimin on tyytyminen hopeaan. Jokereille mestaruus on toinen. Teemu Selänne teki loppupeleissä 10 maalia ja antoi 7 maaliin johtanutta syöttöä. Kyllä tää on nappikausi Jokereilta, tää on tuhkimotarina Pohjanmunasta ja kyllä tuntuu tosi hienolta, ja se oli hienoa, että me saatiin Helsingin Namikalta paksi, että ne on hoitanut oma hommansa, saanut Suomen mestaruuden ja nyt on meidän vuoro. Petri Niiranen ja kumppanit lähtenyt hienoa jätkää. Onko Jokereiden asia ollut tällä kaudella nimenomaan hyvä joukkuehenki? Kyllä, ilman muuta. Kaikki on luottanut toisiinsa täyden sydämen mukana ja tämä organisaatio on ollut todella hienoa. Mä oon ylpeä kaikista meistä. Olet pelannut loistavan kauden. Onko tarkoitus lähteä vielä Kanadaan nyt keväällä, koska NHL-lakkokin päättyi? No sanotaan, että tietysti se on yksi vaihtoehto vielä, mutta juhlitaan nyt muutama viikko näitä ja katsotaan sen jälkeen. Mutta se on kuitenkin varmaa, että ensi kaudella valitettavasti Teemu Selänne ei esiinny kotijäillä. No todennäköisesti se on näin, mutta katsotaan. Ja nyt on Teemu vielä hyvä tilaisuus lähettää sitten tälle loistavalle fanilaumalle terveisiä. Kiitos tosi kovasti tästä hienosta vuodesta. Olet tosiaan auttanut meitä menestykseen ja nautitaan nyt kaikki tästä, kun vaan voidaan. Avasi Jokerijuhlat ja Jypin tiukka vastarinta mureni. Loppuottelujen sankari Teemu Selänne teki vielä toisen maalin ja jätti näin upeat, ikimuistoiset ja pitkät jäähyväiset SM-liigalle. Onko tämä sinun viimeinen peli SM-liigassa? Kyllä se näillä näkymin on, ikävä kyllä. Täällä on hieno pelata. Lähdetkö nyt jo keväällä Winnipegiin? Se on auki vielä, että juhlitaan nyt tässä 2-3 päivää ja katsotaan sitten. Oliko teillä juhlattaminen mukana, joku tulitte Jyväskylään? Siis sanotaan, että niin taikauskon että jätin kotiin, mutta nyt on niin paljon aikaa hakea ne juhlakamat, että mitään ei ole menetetty. Onneksi olkoon, Markus, suomalaista liigahistoriaa 4. Suomen mestaruus peräkkäin. Tuntuuko erilaiselta voittaa Jokerien paidassa mestaruus kuin Turun Palloseura? No kyllä tämä tavallaan tietenkin vähän erilainen tilanne, että tämä on mun kasvattiseura ollut. Ja tämä ei ole ihan jokapäiväistä Jokereiden liigahistoriassa. Ja
kyllä tää kieltämättä hienolta tuntuu, kun monien vuosien... Jokerit järjesti kannattajilleen todellisen kansanjuhlan Helsingissä. Amerikkalaistyylistä voitonmaljan kuljetusta Eduskuntatalolta jäähalliin seurasi tuhansia ihmisiä. Mannerheimin tie oli tukossa juhlioista. Sittävän rajusti. Liigahallitus saa tiistaina selvityksen Lahden Hokireippaan tilasta. Sen jälkeen selviää, pystyykö se jatkamaan liigassa. Liigan